Mietit sä jotain erityistä? Miten niin? Sä näytät kyllä siltä, että sä haluaisit sanoa jotain. Niin, että sä voisit hävästä mut taas. En mä halua häväistä sua. Niin kai. No niin, sano sitten jotain, mitä haluaisit sanoa. Sano nyt. Tiedätkö, mä oon yrittänyt niin monta vuotta sulle puhua asioita. No yritä uudelleen. Se voi helpottaa sua. Ei huvita. No hyvä niin, helpottaa. Nyt mulla vika katkes kokonaan. Jatketaan. Sano nyt perkele. Mitä sä sanoit mulle? Sä et jumalauta mulle rupea kiroilemaan. Tiedätkö, mä oon niin monta vuotta kuule täällä raatanut. Käynyt töissä, opiskellut paremman elämän puolesta. Ja mitä sä oot tehnyt? Sä oot ottanut kaiken ilon irti sun elämästä. Sä et oo tehnyt, et oo laittanut tikkua ristiin. Et tikkua ristiin. Ei mitään vastuuta. Ja tiedätkö mikä on nyt tilanne? Vittu, sinun lapsi on kuollut. Tajuut sä? Tajuut sä, mitä on tapahtunut? Saatanan paska! Antaa olla muuta. Lopetetaan tää tähän. Kiitos ruoasta. Tee ensi kerralla paremmin.